Oikein loistava päivää katsoa, tervetuloa videon pariin. Tässä videossa me arvostellaan jälleen kerran yksi elokuva, joka nimi on Inside Out 2. Tunteiden vyöryä, taas sitä mennään. Spoiler alert! Jos et halua nähdä tästä elokuvasta mitään klippejä tai jotain, niin mä tuun puhumaan tästä elokuvasta ja näistä kaikista hahmoista, niin jos et halua kuulla niitä tai haluat tietää mitä elokuvassa tapahtuu, sä voit niin kuin mennä itkemään. En mä tiedä, siis jotain muuta vaan, en ihan sama. Mutta joo, spoiler alert, niin muistakaa. Elokuva taas lähti silleen, että Ilo vanha kun alkoi selostamaan sieltä päästä. Kumpa muullakin olisi tommonen selostaja päässä. Niin Riley vaan siellä pelaili sitä ja sitten otti jäähyn vielä. Ja sitten sen jäähyn jälkeen, kun ne tuli takas kentälle, niin sitten teki, kun ne tasoitti siinä jäähyn aikana, kun se Riley oli siellä jäähyllä. Kunnon kriminaali tai kunnon. Jälkeen kun se oli 3-3, sitten Riley tuli pelastamaan hänen oman joukkueensa ja Siis oikeesti tossa on huonoja puolustus tossa koko, siis toi vihollisjoukkue, missä siellä on yksi puolustus maalivat, voitto tuli kotiin Rileylla ja heidän tunteilla. Vaan tää pyytää niitä 3 görssiä edelleen sinne, joo. Sitten ne on ihan innoissaan, sinne menee ihan apinoiksi sinne ja kaikkea Jos se niinku miettii johonkin ammatilliseen jääkiekkojuttuun, eikö se pitäisi osata käyttää, eikä ole semmonen niinku Pelle törmäsi hänen mikä jääkiekko ihastuksensa, että mikä hän haluaisi olla. Se punahilkka tai joku punahiuksi. Uusia tunteita sit siinä vaiheessa tuli. Eikö se ollut siinä kohtaa? Se kun se jutteli sille toiselle tyypille. Sille punahiuksiselle tai punahilkalle silloin. Eikö se siinä kohtaa tuli niitä ahdistuksia ja niitä? Joo. Ja ekan tuli se ahdistus, sit tuli kateus, sit tuli nolous ja sit mikä se yksi oli se joku tylsä se kunnon joku Jalmari oikeesti. Ja heräsi siihen piipitykseen, kun siellä joku piipitti siellä ja sitten oli ihan paniikissa, kun sitten siis mä en tiedä, en mä kyllä tiedä, että rakennusmiehet saa murtautua sen kotiin. Että onks puuhapetäjät käyttänyt tuota tekniikkaa myös vai onko se jotenkin vaan pelkästään tossa elokuvasarjassa. Et niinku. Sit kun ne uudet tunteet niinku sai tarpeeksi niistä vanhoista tunteista, niin sit ne vaan sit nolous vaan kidnappas ne oikeesti. Sorry, I was so looking forward to working with you guys. Here's Johnny! Niinku, et voi niinku pahemmin, et eiks voi niinku sanoa, että lähtekää vaan, tai sit niinku, pistääkö se putki sinne taakse, et ne ei huomaa, mut ei kun kidnapataan ne. Ahistus ottaa oikeastaan ohjat itselleen. Tavallaan kukaan voi tehdä mitään muut kuin ahistus, se vaan ohjaa sitten. Ne tekivät uuden tommosen Rileyn. Et niinku, he muuttivat heidän koko tyyppiänsä ja Riley ei ollutkaan mitä hän oli silloin viime elokuvassa, vaan hän muuttui pahikseksi. Ne heitti sinne sen Volttiin ne kaikki sinne lasikuplassa ja sit sieltä tuli niitä jotain ihmeellisiä, siis mikä se yksikin tyyppi oli, millä oli se laukku, siis se You know what we call that? Denial. Can you say denial? Kaikki noi piirretyt oikeesti. Eikö ne voinut olla perus Tom ja Jerry, vaikka ei tommoista jotain outoa lammasta? Ei edes oo Tom ja Jerry. Aika huono lapsuusta jotain. Siis se videohahmo oikeesti, siis mikä niinku juttu? Welcome to your eternal fate. Slashblade? Suru vielä sanoi siihen, että ei videohahmot kuulu olla täällä. Nää on tunteet tai jotkut tämän. But he's a video game character. Why is he here? Mut sehän oli semmonen synkkien salaisuuksien kammio. Siellä oli semmonen Clash Royale, semmonen golem siellä, että sitä me haluttiin nähdä just. Sitten pääsi ulos, kun se golem-mies rikkoi sen lasin. Ja eikö siinä oikeesti tullut kellään mitään lasisiruja varten ja niinku
varpaisiin. Ei ilmeisesti tullut. Siis niin se ei oo tuntoa varpaista jotain, kun ei tullut mitään lasisiruja. Mutta no, mennään sitä eteenpäin unohdetaan se. Ja sitten se laukku alkaa puhumaan meille. Tai laulamaan meille oikeesti. Siis koko elokuvateatterikin. Hi, everybody. I'm Pouchy. Laukku sanoo, että kaikki löytyy sen sisältä. That's suspicious. That's weird. Siellä on dynamiittia. Siis oikeesti, siis dynamiittia. Exploding dynamite! Oh, for crying out! Ne räjättää sen pankin sieltä ja joo, sit ne lähtee karkuun ja... Sitten se videopelimies, niin se on mestari ja... Mä en tiedä miten amatöörejä noi poliisit on. Olis noi eka päivät töissä noi kaikki poliisit. Ne hävis tommoselle pyörivälle, surkealle hahmolle, joka niinku pyöri siivouskalua päin. Ja sitten jotenkin sitä niinku teki niinku domino-efektiä, että se osui kaikki se vitsin siivouskärry. Siis ihan oikeesti siivouskärry. Jos mä olisin noin poliisit ollut, mä olisin vaan heti niinku ottanut lopputili mun niinku työstä. Muutu miten Riley käyttäytyy ja muutu miten Riley elää. Ja sitten muuttuu tietenkin sen, että miten ne suhtautuu siihen kavereihin. Otti mun huomioon. Siis se kohta kun Ilo saa raivarit, niinku oikeesti siis oli oikeesti aikakin jo, että Ilo saa raivarit. And walk back. This whole trip is just a series of deader and deader ends! Ever since that puberty alarm went off, nothing around here works the way it's supposed to. And if Joy can't see that, well, then she's delusional. Delusional? Of course I'm delusional! Do you know how hard it is to stay positive all the time when all you folks do is complain, complain, complain? Siis tavallaan ymmärrettävää, jos sun pitää niinku aina olla positiivinen ja aina pitää niinku kaikki miettikää, jos sun työ on niinku pelkästään olla positiivinen. Ottaisitko sen niinku työn? Nimittäin mä en ottaisi, jos mulla on neljä eri tunnetta, jotka niinku oikeesti pihtaamaan ja huutaamaan samaan aikaan, kun mä yritän olla positiivinen. Joo, ei kiitos. Tää työ jää jollekin muulle. Maailman iloisin ihminen vois mennä tohon hommaan. Sitten ne lohutti sitä ne kolmikot ja... Joo, lähtevät sitä palloa kohti. Ja sit joo, ne jahtaa sitä. Sitten taas sama toistuu, että ahdis ottaa kontrollit ja bla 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 bla. Sitten se suru sitten teki tämmöset James Bondit ja meni sitä putkea pitkin ylöspäin. Tai siis Mission Impossible totta kai. Teki semmoset kunnon Mission Impossiblet. Oikeesti siis... Tom Cruise ei tohon pystyis. Yep, that's me. Putkesta ylöspäin. Ei siihen Tom Cruise pysty. Ainoastaan Suru pystyy siihen. Sitten kun Suru pääsi piiloon ja on siellä odottaa oikeita aikaa hyökätä. Sitten Nolous näkee sen joo ja sitten aluksi miettii, että kertooko se sille vai ei, mutta sitten hän auttaa. Voi Nolous. Sillä on iso nenä. Vähän niinku Mariolla. Eli kaikki ne on iso nenä, niin on hyviksiä. Ketään isonenäinen ei ole pahin. Ei niinku tiennyt mitä ne tekee. Siellä kun ne meni sinne ihan huipuille, missä se on se Rileyn oma itsensä. Se pallero kristallijuttu. En mä tiedä, joku Afrikan tähti. Joo, sovitaan niin, Afrikan tähti. Ihan keksii hyvää, aivan mahtava ratkaisun. Kutsuu se fannyback oikeesti siihen. Oh, Pouchy! Hi, everybody. I'm Pouchy. Wait out. Kaikki mahdolliset dynamiitit, mitä sieltä löytyy sieltä suusta. Joo. Sitten kunnon pallomeri menee sinne veteen, tai mikä se nyt on se juttu. Kun aiheessa on pistänyt niitä uusi oma itsensä, niin ne on pistänyt niitä, mikä ne, siis joku viulun kieli vai mikä se nyt on se, semmonen kitarakieli. Sitten kun Ilo ne pääsee sinne, niin sitten ne menee nopeasti sitä ylös ja... Sitten siinä aikana ahdistus
kun se silloin oli pakko tehdä 3 maalia, koska hän halusi maaliennätyksen. Hän oli tehnyt 2 maalia. Ja sitten aikamoinen törmäys hänen kaverinsa kanssa. Siis Railin kaverin kanssa. Se mikä sen nimi, mä en nyt muista sen nimeä, mutta joku random kaveri. Näyttää aika kovalta. Mä ajattelin, että niinku joku hammas lähtee, mutta ilmeisesti ei. Kova mimmi, I guess. Riley, kun se meni jäähylle, niin tuli kunnon paniikkikohtaus. Kun ahdistus meni sinne kaikki sähläämään ja sitten tuli kaikki stressit ja paniikkikohtaukset. Kaikki mahdolliset, mitä se voi tehdäkään. Kaikki pahimmat jutut. Sitten Ilo estää sen jotenkin ja sanoo, että päästä irti. Muillakin on mahdollisuus, että on. Ja sitten myös, että kaikki menee halmaan sitä kristallipalleroa siihen ja... I'm a good person. I need to fit in. Siinä on kaikki eri tunteet, että mikä on Riley oma itsensä, että siinä on ahdistusta, nololta ja iloa ja vihaa ja kaikkea tämmöstä. Että joo. Ihanasti päättyi ja sit kaikki sai tehdä, kaikki oli ihan omia itseään ja ei tarvinnut enää kontrolloida jollain tietyllä tavalla. Ahdistus sanoi, että hän yritti vain suojella Rileyä, mutta se vähän epäonnistui siinä, mutta Ilo sitten auttoi. I was just trying to protect her. Ja sitten totta kai, kun koko elokuvan aikana nolous ei ole puhunut kertaakaan, niin sitten yhtäkkiä avaa suunsa ja huppunsa avaa. Okei, kunnon niinku hiukset päässä ja tekee kunnon ääni. Ja siis mä en tiedä, mä oon vaan kuullut jotain huhua, että jotkut niinku aattelee, että se on se ekasta elokuvassa se mielikuvitus norsu, mikä ikinä onkaan. Riley on taas oma itsensä ja kaverit koossa ja... Ai että kaikki on niin täydellistä ja kaikki. Ja sitten sieltä tulee vielä loppukohtaus siitä elokuvasta, että se iso golemi-jätkä kerrankin avautuu ja sitten joku mattokeissi, että joku matto polttanut maton tai jotain, mutta sitten Ilo pilaa sen kaikki ja sitten meni takas piiloon. Okay, deep dark secret, it's time. What's the secret? We burn hole in the rug. Really? That's it? Whew, I thought you were gonna say the time we peed in the pool. Empihahmot. Eli mä teen totta kai top 5, niin kuin aina. 5. Oho, 5. On se oranssi paholainen nimeltä Ahdistus. I'm anxiety. Where can I put my stuff? Ahdistus siis elokuvan alussa, kun en mä siis elokuvan alussa sitä niinku tykännyt, kun se näytti semmoista puulta. Siis mikä ton näköisesti? Mä muistan jotain muutakin. Tuo muistuttaa niinku Bart Simpsonia oikeesti. Hey man! Sitten myös se ahdistus siinä yhdessä kohtaa, kun se sanoo, että kun mä käytetään katsoa tää suomeksi, niin se sanoo, että Ilo, missä mä tiedän, että sä oot siellä. Iivisuus! Ilo, tiedän, että oot siellä. Se sai kunnon niinku murhaajan vibat siitä. Mutta hyvä, kun on tunne, että ei voi tehdä tolleen oikeille ihmisille. Niin, että aluksi oli tosi hyvä. Tai se ei. Sitten taas jälkeen, kun se otti Ilo, kaikki ne vanhat tunteet, pisti ne muualle. Sitten hän otti kontrollit ja kaikki. Se ahdistus niinku... Oli kyllä mielenkiintoinen puujussi kyllä. Oli kyllä aika mielenkiintoinen. Lopussa se muuttui, että ei halunnutkaan enää olla, koska hän näki, että miten hän tuhosi Rileyn melkein. Ahdistus on siksi tässä, koska loppua myöden niin muuttui paremmaksi tyypiksi. Ja oi, Bart Simpsonin näköinen, niin sekin saa pisteitä. Sitten neljäntenä hahmona on pelko. Gotta get our mouth guard, people! Niin kuin mä sanoin sitä mun lempinimellä, eli Luigi. Yahoo! Se on Luigi Mariosta. Ei mikään muu voi olla kuin Luigi. Et niinku pelko siksi, koska mun kaltainen tyyppi ja
pelkää lähes kaikkea. Sitten myös kun se viha lyö sitä, niin se mä menen maan ja ei vitsi. You like to read mine? Happy places. See you to read right here. Let's just be calm for 1 second. Siis oikeesti se on vihan nyrkkeilysäkki se pelko oikeesti siis. Siis viha vaan lyö sitä joka ikinen päivä. Oli kyllä hyvä tyyppiä ihan muuten ja näin. Kolmanteen hahmoon, joka on punainen katiainen eli aggressiivinen viha. If Joy can't see that, well, then she's delusional. Aluksi, siinä kun se ilo menetti kaikki, tai niinku rakes sille kaikille muulle ryhmälle, niin sit sekin ottaa vihaa. Niinku ekaksi vihaa silleen, että tää on sun syytä ilo, sä oot delusional, tai mitä se ikinä meinaakaan. Niin sitten sekä kun se ilo niinku itkee siinä, sit vihaa lohduttaa ekana. Ja eikä raivoa. Mä ajattelin, että se on niinku se lohdutustapa, että se niinku raivoaa sille, mutta... Kai toikin käy ihan, en mä tiedä. Kai toikin käy. Myös keksi sen hyvän laukkuidean. Oh, Bouncy! Well, what are you waiting for? Say the words! Kyllä sillä on aivojakin. Eikä vaan pelkästään tulivuori päässään. Kakkosena, top 2. Niin totta kai iloinen valo, päivän valo, eli ilo. She'll be okay, right? Totta kai ilo, koska ilohan oli myös ensimmäisen elokuvan ykköstähti. Vihdoin me nähtiin se, että ilo ottaa raivarit. Tai siis tavallaan oottiks ketään teistä sitä, mutta ainakin mä sitä elokuvassa, että olin yllättynyt, että iloa piti olla aina vaan positiivinen ja tälleen. Ilo meni siinä kohtauksessa kaikki, ja sitten oli myös hyvä, että ilo oli niinku päättäväinen, että niinku meni kaikki ja ei pelkännyt mitään. Totta kai tää elokuva myös oli vähän, että ilo vastaa ahdistusta ainakin siinä ennen sitä loppukohtausta. Antoi surulle itsevarmuutta, että suru tee, ole uusi Spider-Man ja mene seiniä putkia pitkin. I know you, Sadness. You are strong. I can't give you specific examples right now, but you got this. Oli kyllä herkkiä kohtia myös ilolla, ja hyviä ideoita kyllä ilolta tuli, että joo. Ilo kyllä oli aina todella hyvä. Myös se, kun se Riley kaipasi iloa, niin se oli myös tosi herkkä kohtaus. Vaikka en itkenyt, mutta olisin voinut. Joo. Ykkösenä löytyy nyt tämä tämmönen ihanan iso nenäinen nolous. Oh, yeah, right? Top 1 on nolous, kyllä, koska sillä on todella iso nenä. Sillä on varmaan 2 kertaa isompi nenä kuin Mariolla. Sitä todella paljon plussaa. Se oli myös herättänyt sitä, kun se alussa ei näyttänyt, että se halusi niinku kidnappata sen niitä tyyppejä siinä. Kun se näytti, että se pakotettiin. Että ahdistus olisi pakottanut sen. Aika vahva, että oli käynyt salilla se ilo. Tai kun siis nolous, ahdistus. Koska näytti Bart Simpsonilta ja oli tavallaan elokuvan pahin. Kyllähän yleensä pahikset antaa sen paikan tässä elokuvassa. Ja oli muutenkin tosi hyvä, että muuttui siinä sitten loppua kohde. 4. oli se pelko, koska Luigi ja sitten myös pelasti sen koko ryhmän silloin siinä sateenvarjo-trikillä. Sitten 3. jo se vihaa, koska tulivuori, tykkään katsella tulivuoreja ja osasi olla myös lohduttava, yllätyin. Ilo 2. ja koska se Riley kaipasi sitä siinä yhdessä kohtaa, se oli tosi niinku herkystävä ja sit muutenkin että ilo pystyy kaikkeen, niinku aika ahdistus oli siinä koko ajan ilon mielessä, niin sit ilo jatkoi vaan sitä koko ajan menemistä, että ei pysähtynyt paitsi siinä sitten kun se putki meni, niin joo. Ja sitten 1. nolous, koska niin iso nenä, että tykkään. Ja oli hikinen ja oli pinkki, se riittää. Nyt mä olisin halunnut tämmösen mukin. Mä tän kuvan tosta. Tuommoisen mukin mä olisin halunnut, mutta mä en saanut sitä, koska oli loppu.
taas tämmönen sama juttu kävi, että mä olin liian myöhässä. En saanut sitä taas. Mutta mä nopein näitä, mitä mä sain hetki pieni. Eli tämmöseen otin sitä mukaan, minkä mä sain. Tohon voi pistää. Joo, tohon. Hyvä. Tälle elokuvalle mä annan semmoset ihanat 9/10. Kyllä. On siis todella loistava elokuva. Suosittelen joka ikiselle mennään katsomaan tämän elokuvan ja tälleen, mutta 9 arvon elokuva. Et niinku hyvä Disney ja Pixar. Ja oli parempi kuin 1. Sen mä sanon. Kiitos kun olet videon ja tähän mennessä ja muistakaa olla aina muistakaa tunteilla, älkää olko matsuja, vaan herkistykää kaikkien edessä. Mutta moi moi ja heippoli vei! Remember when we all finally came up to headquarters? Nostalgia. That was like 30 seconds ago, nostalgia. Yeah, those were the days.